Tervetuloa äidin mussukat ja isin karvakädet taas uuden hämähäkkivideon pariin. Tänään vähän maanläheisempi aihe, eli terraariot. Mulla on tässä 3 erilaista Exoterran terraarioa, mitkä mun pitäisi sisustaa. Apolopus SP Columbia, mallia Large, pääsee pieneen Exoterraan. Uusin tulokas, Grammostola pulcra, aikuinen naaras, 30-senttinen kuutio, Exoterra sitten päälle. Ja toinen uusi tulokas, vähän turhan matalassa terraariossa tällä hetkellä oleva Poikiloteria Metallica sitten, niin pääsee sitten asteen korkeampaan. Exoterraan lyödään semmonen 1/3 siihen vielä korkeutta lisää. Ja mä käyn läpi videossa nyt sitten pohjamateriaaleista lähtien sisustuksesta, kaikenlaisesta materiaalista, mitä mä sinä näen ja miten mä sen asian itse teen. Mä itse suosin, niin kun takaa hyllystä näkee, niin Exoterran terraarioita. Ihan sen takia, että ne on ensinnäkin nättejä. Ne on helppoja, kun ne saa auki sekä päältä että sitten oven kautta. Eli voi vähän valkata itsekin, että mistä suunnasta niitä huoltaa. Huonoja puolia tietysti. Verkkokatto ei kestä, jos hämähäkki yrittää sitä ihan oikeasti, varsinkaan vähän isompi, niin hampailla sitten oikein niin työstää ja kokeilla. Siitä on tullut hämähäkit ennenkin läpi. Ei mulla yhtään, mutta on ihan tarpeeksi monta tapausta tietooni saanut. Toinen, mikä on sitten maalajeilla, niin sen takia, miten tämä ovi tässä etupuolella on, niin sinne saa varsinkin etupuolelle pohjamateriaalia aika vähän, jolloin varsinkaan kaivautuville lajeille niin ei ihan semmonen optimiterraario, mutta no, niin kun itellä nyt on aika monenlaista lukkia noissa terraarioissa, että niin kun pohjamateriaalin ongelman tietysti saa ratkaistua sillä, että se vengeretään vähän tuonne ylös niin kuin taaksepäin mennessä sit korkeammaksi ja on edelleen, niin ei ole sitten niin pitkät matkat tippua, jos sattuu kiipeilee ja ripahtaa. Muuten makuasioita niin sanotusti, eli myönnän, että ei ole ihan optimiterraario, mutta itse tykkään ja itse käytän, enkä tuu naulaan ketään ristille siitä, että käyttää Exoterran terraarioita. Ja ei mitään, niin mä esittelen muutamat pohjamateriaalit tuossa sitten, niin siitä nyt kannattaa tietysti lähteä liikenteeseen, kun se on se ensimmäinen homma, mitä tässä tehdään. No niin, siinä meillä on nyt pöydällä muutama purkki maa-aineesta, eli lyhyesti ylipäätänsä pohjamateriaaleista, mitä tarantulilla käytetään, niin siinä on pari semmoista tärkeää ominaisuutta. Eli oikeastaan lajilla kuin lajilla on se, että se on semmoinen pohjamateriaali, mikä hämähäkki pystyy halutessaan kaivautumaan. Ja ei pelkästään kaivautuun, vaan se, että ne kaivetut tunnelit siinä kanssa pysyy koossa. Esimerkiksi puuhake ei missään tapauksessa ole nähnyt monta kertaa, suututtaa aina ihan yhtä paljon. Ja sitten tietysti lajeilla, jotka vaatii kosteutta, oli ne sitten lajeja, jotka vaatii pikkusen kosteutta tai lajeja, jotka vaatii todella paljon kosteutta, niin tietysti pohjamateriaalin kosteuden sitomiskyky. Ja tässä nyt on muutamaa semmoista pohjamateriaalia, mitä ihmiset käyttääkin, tai oikeastaan 2 semmoista, mitkä on todella yleisiä, eli on ihan kookosturve niin sanotusti, eli tää on kookoksen kuoresta, siis siitä ulommasta kuoresta rouhittua tällaista. Se näyttää vähän niin kuin turpeelta, siitä nyt se nimi. Varsinaisen turpeenkaan tuolla ei mitään tekemistä ole. Ja pohjamateriaali on hirveän hyvä. Sitoo kosteutta tosi tehokkaasti, se on todella ravinneköyhä, eli se ei homehdu. Mä en ole itse muista, että mulla oli yhdessäkään terraariossa tai purkissa toi pohjamateriaali homehtunut. Se on aina joku muu ruoan tähteet, jotain muuta siinä päällä, mikä sitten homehtuu. Ei koskaan toi pohjamateriaali itse. Ja toihan tulee kaupasta, kun se nostaa, niin yleensä tämmössä, tässä on nyt Exoterran versio, niin tämmöisenä isona tilliskiven kokoisena kovana harkkona. Ja tää lyödään veteen, suosittelen käyttää kuumaa vettä, turpoaa paljon nopeammin. Ja tästä tulee sitten semmoinen 9 litraa, eli ämpärillinen tavaraa
siinä vaiheessa, kun tää itsensä imee vettä täyteen. Ja toinen, mikä nyt tietysti on hirveän yleinen sekin, varsinkin siinä vaiheessa, kun rupeaa olemaan sitten se hämähäkkimäärä jo aika iso, niin moni tykkää käyttää sitten, mulla on tässä ihan perusturve, eli Kekkilän lannoittamaton turve, lannoittamaton, ja periaatteessa multakin käy. Sitä tiedän, että jotkut käyttää, en ole itse kokeillutkaan, mutta siinä myöskin erittäin tärkeää on se, että se on lannoittamaton. Totta kai hyönteismyrkyt pitäisi olla itsestäänselvyys, ei missään tapauksessa. Ja mainittemisen arvoinen asia, että älkää menkö siihen semmoiseen jujuun, että jos pussissa lukee luomu. Se, että se lukee luomu, se ei tarkoita, että se on lannoittamatonta, vaan se tarkoittaa sitä, että jos ja monesti kun siinä on lannoitteita, niin se lannoite on niin sanotusti sitä itteensä, eli paskaa. Ja me ei haluta sitäkään sen terraariaan. Eli se on yleensä, tietysti onnettomuudessa on se, että yleensä se, mitä me halutaan käyttää tähän hommaan, on sitä, mikä on kaikkein huonointa sitten siihen puutarhahommaan, mitkä näitä myydään. Eli toisin sanoen niin kun me halutaan sitä, mikä on kaikkein halvinta. Turve itsessään, hyvä pohjamateriaali, sitoo myöskin oikein hyvin kosteutta. Saattaa yleensä sisältää jonkunnäköisiä sitten palasia luontoa, eli ei ole mitenkään epätavallista, että kosteeseen terraarioon laitetusta turpeesta tulee esimerkiksi sieniä ulos. Semmoiset keltaiset, ton kokoiset, aikuisena isolakkiset sienet, niin niitä on ilmestynyt muutamaankin terraarioon, en muista kuollaksenikaan nyt sen sienen nimeä, kyllä se on jossain vaiheessa kaivettu sekin esiin, mutta ne on käytännössä aina, en lupaa että aina, mutta ne on harmittomia ne sienetkin, ja ei ne hämähäkille itsessään mitään tee. Nämä nyt on 2 pohjamateriaalia, mitä monesti käytetään sellaisenaan. Sitten on tietysti, mulla on tässä nyt muutakin, mä itse siis suosin seosta, eli kaikki mitä mulla on tässä pöydällä on semmoinen, mikä mä itse seostan sitten omaksi seoksekseen. Turve nimenomaan sen takia, että turve on halpaa, turve näyttääkin luonnolliselta, sitten kookoskuitu vielä mukaan antaa pikkusen erinäköistä tekstuuria, sitoo sitä kosteutta pikkusen perusturvetta paremmin. Ja Sammal, Exoterran, tää on semmonen, mikä mä oon tykästynyt aivan niin kuin totaalisesti. Eli tämmöstä, en tiedä kuinka hyvin tää nyt näkee, siitä riippuu tietysti teidän mistä näytöistä, niin vähän niin kuin tommonen oliivin vihreä, eli ei semmonen kirkkaan tuoreen sammaleen vihreä, vaan semmonen vähän kuivahtaneen sammaleen vihreä. Se on siis kuollutta, se ei ole enää elävää sammalta, ja se tulee samaan tapaan harkon jämä, vähän ohuempi harkko, näitä on 2 aina paketissa, mutta samaan tyyliin kuin toi kookosturve, niin tulee tämmöisessä, että lyödään veteen ja turvotetaan. Ja se on hyvää paitsi siis koristeluun. Täällä saadaan pikkusen siitä karusta pelkkää turvetta pohjaterraariosta, niin siellä saadaan vähän jotain muutakin. Se on erittäin hyvin sitoo kosteutta, ja esimerkiksi pienet slingit, niin tätä tuukko sinne niiden boksiin ja kastella sitä niin pienille, mille ei juomakuppia käytetä, niin ne pystyy tuosta juomaan erittäin hyvin. Se on semmoinen, mitä mä käytän niin hyvin paljon pikkuslingeillä. Ja mä käytän koristelun lisäksi myös ihan pohjamateriaalin seosaineena myöskin siitä samasta syystä tuo sitä tekstuuria sinne. Ja kuivissa terraarioissa tuommoinen kuitumainen sammal auttaa niitä tunneleita pysyyn koossa, jos hämähäkki haluaa kaivella. Ja kosteissa terraarioissa niin tuo sammal on todella hapanta. Eli se ehkäisee kosteissa terraarioissa homeita ja muiden muodostusta hyvin tehokkaasti. Ja se on yksi syy, minkä takia myös niistä käytän. Ja sitten semmoisena pienenä lisänä vielä, mitä aina itse tykkään käyttää, niin hiekkaa. Tää on ihan tavallista akvaariokäyttöön tarkoitettua. Samannäköistä, mitä löytyy tuolta hiekkalaatikolta, mutta raekooltaan vähän niin kuin tasaisempaa tavaraa. Ja akvaariokäyttöön kun myydään, niin siitä voi olla varma, että siinä ei ole mitään, mikä liukenee sitten veteen.
mitään haitallisia aineita. Ja tämä on tehtävä nyt siinä lähinnä sitten siinä seoksessa on vähän antaa sellaista ilmavuutta sinne. Eli vesi leviää kosteisterraadioissa paremmin, tasaisemmin sinne ja siinä vasta kun lähtee kuivuun, niin se myöskin kuivuu pikkusen tasaisemmin. Puutarhurit käsittääkseni ainakin minä mikään viherpeukalo on, niin myöskin lisäilee yleensä sinne kukkamaahan hiekkaa seokseen, jos sitä ei siinä mullassa ole jo valmiiksi, nimenomaan sen ilmavuuden takia. Ja sitä hyvin pieni määrä sinne sekaan. Eli mä yleensä sekoitan vähän sellaisella niin lututuntumalla, mutta jos nyt tarvii jotkut numerot heittää, niin sanotaan 40% suurin piirtein, niin sitten itse turvetta ja tommonen, no sammaleen ja kookosturpeen välillä sitten tommonen, että sanotaan toinen 40% tai 50%, sanotaanko, että pistetään 30% kookosturvetta ja 20 pinnaa sitten sammalta ja 10 meille sitten mun mäkkimatikalla tässä jää tolle hiekalle. Ja pohjamateriaalista se oli mun osalta siinä, mitä itse käytän. Muita vaihtoehtoja tietysti vermikuliitti on yksi, mitä käytetään seosaineena. Sitoo myöskin kosteutta tosi hyvin. En ole kuullut yhtään noita juttuakaan, että vermikuliitti olisi koneeseen lyönyt. Mutta ei pelkkänä pohjamateriaalina, niin kuin jossain suositellaan. Se ei ole sellainen materiaali, mitä pystytään kaivaan. Ja oma mielipide nyt vaan on se, että niin turveijakkaan se otettu vermikuliittia, niin se on vähän ruman näköistä. Ei se näytä luonnolliselta, niin mä itse en ole käyttänyt vermikuliittia ikinä. Joten joku, joka on käyttänyt, niin saa kertoa tietysti kokemuksista, että kuinka hyvä se siihen hommaan on. Että niin kuin itsellä on lähinnä niin kuin vaan se teoreettinen puoli sitten siitä niin kuin tiedosta. Ja pohjamateriaalia kun sekoittelee, niin pieni sellainen vinkki. Kun sä oot miettinyt, että minkälaisen määrän sä sitä sekoitat tuplasti enemmän, koska se alkuperäinen, mitä sä oot miettinyt, niin se ei tule riittää. Se on niin vaan fakta, se on tullut todettua moneen kertaan, että kun sä sekoitat itselle semmoisen jumalattoman saavin pohjamateriaalia ja rupeat käyttämään terraarioita sillä niin puolen välissä loppuu kesken. Ja no, ei kai siitä hommasta sitten sen enempää, ettei ne ihan turhan pälättämiseksi. Ja sekoitellaan niistä sitten meille pohjamateriaalit. Kosteisiin terraarioihin tietysti nuo materiaalit kannattaa kostuttaa aikaisemmin. Tai mulla nyt on ollut näissä astioihin jonkun aikaa, eli turvehan putsista tullessaan on jo vähän kosteita, turvotettavat materiaalit. Just kun sä oot ne turvottanut, nehän suurin piirtein on niinku ihan litilätimärkiä. Ja nämä on nyt annettu kuivua sillä, että mulla on ollut toi pulkran terraario nyt mielessä jo jonkun aikaa, niin mä haluan tehdä sen ihan kuivasta materiaalista. Koska sitten kun sä sotket pärkänä nämä materiaalit, tumpaat ne sinne terraarioon, taputtelet kivasti tiiviiksi, siinä vaiheessa kuivuu täysin, niin se vetäytyy kasaan ja sitten siellä on terraarion laajoa tommonen setti 1,5, niin tyhjää tilaa. Eli kuiviin terraarioihin, niin jos ei ole mikään kiire, niin kannattaa näiden pohjamateriaaleiden antaa ennen sekoittamista ja terraarioon laittamista niin kuivua kunnolla. Se tulee helpottaa huomattavasti tulevaisuudessa sitten sen terraarion kanssa pläräämistä, eli ei tarvitse olla heti ensimmäisen niin kuukauden jälkeen siellä tökkimässä sitä hämähäkkiä. Mut sekoitellaan nämä ja siirrytään seuraavaksi sitten siihen pohjamateriaalin terraarion laittamiseen. No niin, nyt on matskut sekaisin ja kesken kuvaamisen hyytynyt kameran akku ladattu uudestaan, niin ruvetaan latoon sitten kamaa sisään niin sanotusti. Elikkä mä nyt tosiaan keskityn tähän enemmänkin sitten tähän pulkran terraarioon. Me katsotaan
muita ratkaisuja niistä 2 muusta sitten tuohon videon loppuun. Eli ihan ensimmäisenä Exoterran terraariosta, mitä itse teen. Tausta pois. Ensinnäkin se on nyt, en nyt voi sanoa, että se ruma on, mutta ei mikään erityisen hieno tausta. Ja aika monella tarantulalla tuppaa olen semmonen tapa, että ne ennemmin tai myöhemmin rupeaa jyystään sitä. Sitten terraari on täynnä sitä mustaa styroksi jämää ja se vasta sit ruman näköistä onkin. Ja se louhittu tausta. Toinen on tietysti se periaatteessa pienen määrän tilaa ja terraariosta niin pohjapinta-alaa ja sitten varsinkin pienemmissä niin 20-senttisessä kuutiossa niin äkkiä niissä on sen verran pienet hämähäkit, että ne löytää itsensä sinne taustan taakse. Vaikka monista ei usko, niin ne kyllä löytää tiensä sinne, uskokaa pois. Niin suosiolla pois vaan, että jos haluaa sitä taustaa sitten, niin esimerkiksi semmoinen litistetty korkkitausta näyttää hyvältä ja ei vie paljon tilaa ja sinne ei taakse pääse. Tai sitten mä oon tehnyt aikaisemmista, että tonne takalasin taakse esimerkiksi laittaa ihan ton periaatteessa sinne hyllylle siis tähän malliin taustan taakse, niin se vähän niin kuin näkyy se tausta siellä, mutta siihen ei pääse sitä hämähäkki käsiksi. Ja ei muuta sitten kuin valmiiksi sekoitettua rojua vaan huolella sinne sisään. Koitetaan olla välittämättä pölystä kauheasti. Ei tietysti näy yhtään mitään, mutta eihän tässä nyt mitään näkemistä ole, kun kaadetaan multaa lasilaatikkoon. Sitä olisi pikkusen enemmän saanut. Nyt tähän satsiin vielä tulla. Ja Exoterros tosiaan, niin etupuolta kannattaa ihan tätä tuuletusaukkoja tietenkään ei kannata peittää, mutta että mahdollisimman sit siihen ylös ja noin nytkin tässä vaiheessa. Tosta näkee nyt sitten ihan jo paljaalla silmällä, että siinä on nyt pikkusen turhan vähän. Pohjamateriaali on no hätä. No niin, pikainen sekoitus. Vähän lisää pohjamateriaalia. Saadaan sitä sinne sen verran, kun kuuluu olla. Tää on nyt tietysti kosteeta, vasta sekoitettu. Tähän tuli nyt pikkusen vähemmän sammalta kuin mikä edelliseen satsiin, mutta se on niin justiinsa tosiaan se sekoitussuhde. Vähän sekoittelee sitä edellisen kerroksen kanssa. Jätän tämän kosteemman tähän pinnalle, koska jos mä sekoitan se hirveän syvälle tonne, niin se tietysti kuivuu hitaammin. Ja pulkra, kun ei sitä kosteutta kaipaile pahemmin, niin mitä sitä kosteita settii tonne sitten mysömään pohjalle. Kostea tosiaan pohjamateriaali, niin tää on helpompi pakata. Tiiviimmäksi tää on sitten hämähäkinkin kivempi kaivella, jos se niin haluu, kun se on tiivistä. Siinä pysyy ne tunnelit paremmin koossa. Ja sitten tietysti ajan kanssa niin tää pohjamateriaali pakkautuu. Eli jos sen jättää kauhean semmoiseksi höttöseksi, niin se on kuukauden parin päästä näyttää siltä, niin kuin sieltä olisi puolet pohjamateriaaleista kadonnut. Ihan vaan sillä, että sieltä lähtee vähän niin kuin tyhjä pois välistä. Nyt tää alkaa olemaan jotakuinkin semmoinen, kun mä sen haluan olevan. Elikkä taputellaan vähän vielä tiiviimmäksi. Sivulta kun sitä vilkaisee, niin tosiaan niin kuin täältä etupäästä ihan tohon listarajaan asti. Ja tohon vähän vielä lisää. Ja sillain, että se nousee tänne ylös. Ja että sinne jää sit sitä ilmatilaa mahdollisimman vähän. Että jos se hämähäkki lähtee kiipeileen ja välttää sieltä tipahtaa, niin että sillä olisi mahdollisimman lyhyt matka
matka sitten maahan, ettei käy mitään. Ne on vaikka isoja ja joidenkin urpojen mielestä pelottavia, niin ne on aika heikkoja osuuksia. Ja varsinkaan nuo maalajit, niin ne ei ota pitkiä, tai ei niinkään pitkiä edes, niin sitä on minkäänlaisia pudotuksia, niin ne kestää hirveän huonosti. Siinä on äkkiä sitten niin sanotusti kirjaimellisesti perse repee, ja eläin saa tosi tuskallisen kuoleman ja omistajaakin ketuttaa aika pahasti. Eli yritetään minimoida sitä riskejä. Ja hän on aina kuitenkin enemmän tai vähemmän kompromissiratkaisuja kaikki. Eli siis kaikkein parashan ton asian suhteen tässä olisi se, että terraario ei olisi tämmöinen edestäpäin avattava, että sinne saisi kunnolla joka puolella sen pohjamateriaalin. Mutta tämä Exoterra nyt on siinä mielessä kompromissi, että mä tykkään siitä, että siinä on luukut edessä, mistä huoltaa, ja tätä on huomattavasti mukavampi sitten tuossa hyllyssä katsella, kun siinä on enemmän tilaa sitten edessä. Et ei tarvi niin kuin alkaa aukoon päältäpäin tai tuijotellaan vaan päältäpäin, että näkyy mitä siellä niin kuin tapahtuu. Mutta se on vähän sitten jokaisen oma asia. Niin kauan kun ei mene ihan ääliömään, ja siksi välillä näkee, olisi sitten Exoterraa tai jotain muuta, niin se ratkaisuja, mistä tämmöisessä 30 kuutiossakin, niin siellä on äkkiä semmoinen, hyvä jos on 5 senttiä pohjalla tavaraa, niin se on jos tehdään ääliömäistä, että semmoiseen hommaan ei kannata ruveta, se on jo ihan turhaan sitten vaarallista. Ja mä pakkailen muihin terraarioihin pohjamatskun tosta, niin siirrytään sitten tuohon koristeisiin ja varsinaiseen sisusteluun sitten sen jälkeen. Tästä P-Metallican terraariosta halusin vielä sen tähän videolle laittaa. Elikkä pohjapinta-alaltaan tää on sama kuin Pulcran toi terraario on, mutta huomaatte, mä oon laittanut sinne huomattavasti vähemmän pohjamateriaalia, enkä ole pengertänyt sitten tonne ylöspäin. Se tietysti ihan siitä syystä, että puulajina niin P-Metallica kestää huomattavasti paremmin esimerkiksi pudotuksia ja on siinä kiipeilyhommassakin huomattavasti parempi. Eli puulajeilla toi pohjamateriaali, sitä ei tarvi olla yhtään niin paljon. Mutta sitäkin mä oon kuitenkin laittanut tonne sen verran reippaasti, että se kun arvostaa kosteutta, niin tarpeeksi pohjamateriaalia, se sitoo hyvin kosteutta ja sitä mukaan kun se kuivuu, se haiduttaa ilmaan sitten tasaisesti sitä kosteutta. Eli se on se kaikkein järkevin tapa ihan vaan niin kuin vesikulhon lisäksi, millä nostaa sitten ilmankosteutta terraariossa. Eli se, että jos sä vaan niin kun ilmankosteuden takia sumuttelet sitä, niin se on suhteellisen turhaa hommaa, että sä sumuttelet terraarion märäksi tuosta tsuhi. Se on muutama minuutti ja ne on haihtunut kaikki, ja varsinkin tämmöisessä hyvin ilmastoidussa terraariossa, niin se kosteus katoo niin kuin kuppiaru Saharaa. Eli nimenomaan kostea pohjamateriaali, se on se tapa, millä pidetään ilmankosteutta yllä, ei sillä, että sitä käydään sumuttelemassa 3-4 kertaa päivässä. Sumuttelu muutenkin niin varmaan sen on huomannutkin, että siitä aina jaksan russuttaa. Eli se on semmoinen homma, mitä painotetaan ihan liian paljon kaikenlaisissa ohjeissa ja muissa, niin kuin se olisi joku ihmekeino, mutta käytän sitä huomattavan vähän itse lähinnä semmoisilla lajeilla, mikä tekee paljon seittiä ja noilla true spidereilla, mitkä juo sitten luonnossakin niin kuin kosteutta, joka on niin kuin aamukastetta, mikä on sitten seittiin kondensoitunut. Eli tosiaan niin ilman kosteus pohjamateriaalia, ei sumutteluja. Ja tietty vesikippo. Vesikippo on myös hyvä tapa, millä sitä nostaa, mutta se on vähän rajallinen. Et sit kun tarvitaan pikkusen enemmän sitä ilman kosteutta, niin sit kannattaa olla ihan pohjamatskut kunnossa. No niin, ja nyt kun on otettu pohjamateriaalit, niin seuraavaksi sitten olisi vuorossa koristelut. Mä oon kasannut tuohon nyt erilaisia koristeita, mitä itse käytän. Mä itse suosin pääasiassa luonnonmateriaaleja, koska ne tukee taas sitä luonnollista fiilistä, mitä mä itse haen noissa terraarioissa. Ja kaikkein yleisin varmaan, mitä jokainen harrastaja tuntee, korkkikaarna.
oikein hieno epätasainen kevyt ja siis aivan loistava sisustusmateriaali. Tämä kestää kosteutta todella hyvin. Itsessään tämä ei lähde homehtuu. Monesti nämä on suoraan luonnosta kerättyä kamaa, sillä että niistä löytyy kaikenlaisia siis hyönteisten kuorien jäämiä, hämähäkkien, munasäkkejä ja kaikkea. Ei siis niin kuin tietysti toimivaa tavaraa, että on ilmeisesti kuumalla desinfioitu. Mutta ne vetää homeeseen. Tämä kama itsessään ei käytännössä homeeseen vedä. Ja löytyy tämmöisenä erilaisena enemmän vähemmän litteinä paloina, löytyy pyöreinä semmoisena tuubimallisena. Eli tämä nyt käytännössä on siis niinku puunkuorta. Ja tätä saa melkein mistä tahansa lemmikkikaupasta, mikä pikkusenkaan noihin herppeihin tai muihin vastaaviin, niin on nokkaansa tunkenut. No oikein hyvä kama. Käyttää. Ja sitten tietysti muuta vaihtoehtoja, erilaiset puut. Tossa on kans mitä löytyy aika monesta lemmikkikaupasta ja akvaarioliikkeistä. Eli tämä käsittääkseni mangrovee, mitä tää on. Kestää myöskin kosteutta, eli tosiaan tätä ihmistä upottaa ihan akvaarioon. Tän kun antaa liota kunnolla, niin tää jopa uppoo veden alle. Hyvää kamaa kanssa enemmän tai vähemmän isoissa paloissa, pienissä paloissa. Näyttää kivalta ja kestää hyvin. Ja sitten tietysti eläviä kasveja voi käyttää. Moni käyttääkin, mä en itse käytä sen takia, että mulla on vihreä peukalo niin keskellä kämmentä. Että mä mieluummin keskityn siihen, että mä saan sen eläimen siellä terraariossa voimaa hyvin ja kasvit saa sitten olla muovisia. Elikkä tekokasveja löytyy kaiken maailman köynnöstä ja suosin itse hirveästi Exoterran kasveja. Nämä on, varsinkin tää saniainen on oma semmonen niin lemppari, saa eri kokoisina. Ja tää on mukavan näköinen lehdiksikö nyt, miksi nyt sanoiskaan, oksien lehtien sisällä menee rauta-lanka, eli tätä saa väännettyä, että jos sen haluaa, niin sen saa väännettyä tommoseksi matalammaksi ja leveämmäksi. Ja jos ei välttämättä nyt sitten miellytä, niin kun itse nyt tällainen todennäköisesti tuon pokenterraarioon, niin nyt saa vaikka väännettyä sitten tämmöisiksi pystyksi häröpalloksi. Ja kaikenlaisia muita koristeita löytyy, tietysti sitten pääkalloja. Tää varmaan tulee Hapalopuksen terraarioon nyt sitten pieni pääkallo. Tää nyt löytyy laidasta laitaan eläintä, ihmistä, mitä vaan sitten haluaa. Kivijäljitelmiä ja kaikkia muita löytyy. Noissa itse koristeissa tietysti on aina se, että kannattaa suosia näitä, mitkä on nimenomaan tehty akvaarioon tai terraarioon, koska näistä nyt voi olla varmaa, että näitä ei aina ole pintakäsitelty tai tehty sellaista materiaaleista, mistä liukenee kosteissakaan terraarioissa mitään. Kuivissahan terraarioissa ei ihan niin paljon ole sitten väliä, niistä yleensä ei kuivissa olosuhteissa, niin ei niistä tuohon mitään myrkkyjä, mutta se, että jos ne joutuu olemaan hirveän kosteissa olosuhteissa, niin saattaa olla, että monista materiaaleista, epoksit esimerkiksi monesti on sellaisia, mistä liukenee myrkkyjä sitten kosteissa olosuhteissa. Mitä ei välttämättä kannata käyttää, isot aidot kivet, hirveän painavia, jos eläin kaivaa esimerkiksi tunnelin niiden alle, niin se saattaa sortua se tunnellisen kiven takia. Joo, luonnossa ne kaivaa kivien alle tunneleita, mutta luonnossa noin 2% niistä selviää aikuisikään asti. Ja tuossa käytännössä, niin tietysti, niin kuin mainittiin vissiin tuossa alkuvaiheessakin, niin tietysti tämä Exoterra Sammal, niin käytän pohjamateriaalin lisäksi tosiaan koristeluun. Tää näyttää ihan kivalta ja tuossa on mukavaa vaihtelua sinne tänne terraarioon, kun heittää pikkuinen sammalta, niin se rikkoo sitä semmoista tasasta pohjamateriaalimassaa. Plus sitten tietysti, mikähän mä laitoin, oma tämmönen niin sanottu salainen ase. Aika harvassa paikkaa, missä tuolla luonnossa meet, niin näkyy maa sellaisenaan. Jos kuvittelet tuon pohjamateriaalin levytty pohjalle sellaisenaan, niin mulla on ihan, tää on niin yksinkertainen tava edellisen kämpän takapihalta haravointijätettä. Täällä on kuivia lehtiä, pääasiassa palasina, täällä on oksanpätkiä, jotain korrenpätkiä, mitä ihmettä edes lienee. Mä en edes tiedä puoliakaan, mitä kaikkea täällä on, mutta siis niin kuin luontoa. Sitä kun heittää kourallisen siihen
kaiken muun sisustuksen jälkeen siihen pohjan päälle, niin se lisää entisestään sitä luonnollista fiilistä. Plus sitten kosteessa terraariossa, jos käyttää niin sanottuja talonmiesotuksia, eli niin hyppyhäntäisiä siiroja ja muita, niin tämä antaa niille erittäin hyviä piilopaikkoja, missä ne voi sitten jemmailla, koska ne ei tykkää näkyvillä jemmailla. Se pitää semmosia, terraario kun lähtee pinnaltakin kuivuun, niin pitää semmosia vähän niin kuin kosteustaskuja siellä, missä sitten nämä nimenomaan siirat hyppyhäntäiset, kun kosteita vaatii, niin tykkää hengailla. Ja esimerkiksi hyppyhäntäiset oikein mielellään syväröi kuolleita lehtiä, eli se toimii niillä myöskin sitten ravintona. Koristeista se oli varmaan sitten aika lailla siinä. Tosiaan markkinoilta löytyy julmettu määrä myytävää kamaa. Sitten jos luonnosta voi käydä hakemaan tavaraa, niin se kannattaa nyt tietysti aina pitää mielessä, että sieltä saattaa jotain pieniä ylimääräisyyksiä tulla. Ja puissa, varsinkin näin Suomessa, kannattaa pitää mielessä, että havupuut ei käy pihkan takia. Paitsi se, että pihka itsessään on taaneita, niin pihka myös sisältää kemiallisia yhdisteitä, joka ei ole selkärangattomille kauhean hyvä juttu. Eli havupuita ei lehtipuista käytännössä, mikä tahansa suomalainen lehtipuu käy. Aivan juurakot ja muut. Yömaitten ympäriltä monesti löytää hyviä juurakoita esimerkiksi. Saattaa olla pikkusen isoja, noin niin kuin hämähäkkiterraarioon, mutta niistäkin pystyy tietysti pilkkoon sitten osia. Ei muuta sitten, kun ruvetaan lyömään sitten kamaa terraarioon sisään ja katsotaan mitä siitä tulee. No, nyt on valittu sitten koristeet, mitkä sisään laitetaan. Vähän alkuun mallailtu, että mikä tulee minnekäkin. Ettei tässä nyt mene sitten koko iltaa videon tekemisessä. Ja aloitetaan siitä käytännössä tärkeimmästä, eli hämähäkki tarvitsee tietysti piilon. Valitten siihen hommaan sitten tällaisen keinotekoisen, mikä tää nyt on, half logicshan näitä nyt ainakin jenkkilä murteella sanotaan, ja kaivetaan sille kolo, eli mä asettelen sen tohon kohtaan. Tässä saattaa joutua heittämään pohjamatskua sitten takas astiaan jonkun verran. Otetaan tohon nyt piirtein tossa. Se olisi semmonen omaan silmään hyvä paikka. Taputellaan sinne sisäänkäynti. Ohon, voi ihan reippaasti jättää alle tilaa. Sitten jos se tykästyy kolosta, niin saa kaivella itse sitten sen isommaksi. Tosta nyt omaan silmään näen saman tien, että tarvii ottaa kasapohjamatsku pois. Se kunnolla. Räpää tukkoon luolasta. Se on aika kivasti upota. Mä tykkään yleensä nämä koristeet jonkun verran upottaa sinne pohjaan, että se taas kerran lisää sitä luonnollisuutta, että ei tuo luonnossakaan asiat ole sillain, että ne on kaikki vaan niinku tipahtanut siihen maan päälle. Maan päälle se näyttää heti aivan keinotekoiselta siinä vaiheessa. Ja äsken vaikka sanoin, että se kaikkein tärkein eli piilo, niin ei ihan pidä paikkaansa. Se kaikkein tärkein eli vesikuppi. Ja näissäkin mä suosin tämmösiä, mitkä näyttää edes nyt jonkun verran luonnollisilta. Oli kivoja messuilta osti. Helekutin halpoja ja ihan kivan näköisiä tämmösiä kivijäljitelmäkuppeja. Useammankin kappaleen, että tää on tilavuudeltaan suhteellisen pieni.
Mutta tämmöiselle kuivan maan kaverille sopii oikein hyvin. Oikein hyvin se ei sitä kosteutta tarvii ihan kauheasti, mikä sieltä sitten isommasta vesimäärästä haihtuisi paremmin, eikä se lipittelekään ihan älyttömiä määriä. Exoterran kuppeja myöskin suosin. Katas mä hehkutan paljon Exoterraa näissä videoissa. Niillä on hyviä tuotteita paljon. Paljon näitä terraariotuotteita. Niin Exoterran kupit, niin kahta pienintä kokoa. Taas tosta nyt. Rosea tytön kuppia, eli näitä näin. Niin suosin itse pääasiassa, mutta niillä on tietysti hintaa jonkun verran. Että yhden tollasen hinnalla, niin näitä ainakin sillä messuhinnalla, niin joku sen kappaleen ostaa. Ja vähän näyttää vielä paljulta. Pistetään sinne jotain vielä. Laitetaan nyt sitä mangrowea sinne sitten. Mallaillaan, että mites nyt sitten sen sinne haluaa. Itellä toimii kaikkein parhaiten se, että vähän pistää sillain mututuntumalla ja sit korjailee sen mukaan. Et ei ihan älyttömästi liikaa lähde sitä hommaa suunnittelee. Koska taas kerran se on varmaan luonnollisen näköistä. Luonnossa kaikki on enemmän tai vähemmän sekaisin. Siellä on aika vähän symmetriaa. Voisin lukien sitten elikot itse, ne nyt on symmetrisiä, mutta muutenhan kaikki on enemmän tai vähemmän sekaisin. Sekaisin niin se, että sekaisella ja jopa vähän epätasapainoisen näköisellä, niin saadaan entistä enemmän sitä semmoista luonnollista fiilistä siihen. Ja ettei nyt mene ihan aavikkosetiksi, niin pistetään jotain vähän vihreätä sinne. Mäkin kans palanen isommasta tekokasvista, mikä on nappastu ja myöskin sieltä messuulta ostettua kamaa. Tämä. Annetaan vähän sormella tommonen mukava alkureikä. Ihan älyttömyyksiä, ihmeellisyyksiä viitti tähän terraarioon tehdä. Edellinen omistaja, jota kelta Ulkran ostin, niin osaa kertoa siitä semmosia hienoja tarinoita, että se on vähän semmoinen puskutraktori, että se vetää terran kyllä sitten vesikupit täyteen turvetta ja peittää kaikki hienot koristeet, mitkä sillä on laitettu, niin mä en nyt sinne mitään älyttömyyksiä. Tehdään nyt tämmönen sillä ihan ok terra sillä ja katsotaan, että miten se sitten innostuu itse sitä sisustusta parantaa. Se on aika lailla sitten perukseltaan nyt siinä. Vähän sinne jotain lisää haluun kuivastaa tuosta karusta setistä nyt kun tässä on kyse, niin pohjamateriaali puolelta ei sellaisenaan pohjamateriaalis, mutta niin sanottu koko hask. Elikkä on samaa tavaraa kuin mitä on toi niin sanottu kookosturve, eli sitä kookospähkinän ulointa kuorta, mikä on sen kovan kuoren, mikä kaikki tietää, niin päällä. Tää on vaan vähän isommaksi palasiksi lohmittu, eli tää on tämmöstä 1-2 senttiä suurin piirtein. Siis hakkeen näköistä. Vähän tulee itselle aina kun tätä käyttää sisustuksesta, niin pieleen joku semmonen pakkuaukio tai vastaava. Tää on kans kosteisterraarios, missä on hyppyhäntäsiä ja tollasia, niin tää on kans semmonen hyvä mikä tää sitoo kosteutta ihan kivasti itteensä ja tää antaa semmosia niinku piiloja ja muuta. Tää toimii jopa siis hyppyhäntäisellä esimerkiksi niin tosi hyvänä kasvatusalustana, missä ne saa sitten hengailla siellä omiaan, niin heitetään nyt tohon. Mä tykkään sammalet ja muut tämmöistä laittaa nurkkaan
nurkkaan pieni alue, se luo vähän sellaista illuusioa, että tää olisi jostain isommasta alueesta napattu tämmönen palanen ja jonnekin tonne päin sitten jatkuu tää. Ja näköjään seuraavaksi ostoslistalla on sitten asteen isompi muistikortti, kun ei näköjään toi 8 gigaa riitä mihinkään ilman, että se loppuu kesken kuvauksen kesken. Elikkä tosiaan nurkkaan laitan luo illuusion isommasta alueesta, josta palanen sitten otettu, että tää pieni nurkka tästä näin jatkuu hienosti tonne johonkin kaukaisuuteen. Ja seuraavaksi sitten niin varmaan olisi siihen sitten sammala. Sen mä kyllä pelimiehenä laitan kosteena. Se on kosteena helpompi mallailla paikalleen tonne mihinkä haluaa. Ja sama juttu sillä. Monesti tykkään senkin laittaa johonkin nurkkaan ja vastaavaan. Tämähän on sen takia sen verran tylsän väristä tavaraa, tai tylsä ja tylsän. Tähän löytyy tämmöistä terraariosammalta oikein kirkkaa vihreänä. Ne on yleensä värijättyä kamaa. Mä yritän välttää niitä. Se vihreän sävy, mikä niissä on, tuppaa olen ihan hirveän luonnoton. Ja B, mä oon vähän skeptinen siitä, että missä liian Kiinassa tehty todennäköisesti sekin kama, niin varsinkaan kosteessa terraariossa, niin loppupeleissä kuinka hyvä se sitten on se väriaine, mitä siinä on käytetty. Jokainen tehkööt sitten päätökset itse. Mutta se näissä otuksissa kannattaa pitää mielessä. Sen takia mä tuppaan monesti olemaan pikkusen ehkä tarkkakin näiden kanssa siitä, että mitä kaikkea änkee, mihinkä kaikkeen änkee niiden lisäaineiden kanssa, koska maailma vihaa selkärangattomia hötököitä. Meidän maailma on tosiaan niin kuin kyllästetty hyönteismyrkyillä. Ja toinen on se, että nämä on sellaisia pelikoita, että kaikki kun menee putkeen, niiden terraarioa ei putsata missään vaiheessa sitten kokonaan. Eli toisin sanoen, niin jos sillä terraariossa on pikkusenkin jotain, josta vähänkään hiljalleen tulee jotain, mikä on sille eläimelle haitallista, niin se joutuu altistumaan sille todennäköisesti vuosikausia. Jos asiat hoidetaan niin kuin pitää, että sitä terraarioa ei ole kerran kuukaudessa tai kerran tai edes 2 vuodessa, niin putsaamassa kokonaan se stressaa hämähäkkiä ihan turhan paljon. Eli jos elätte vielä siinä käsityksessä, niin älkää helekutti. Älkää helekutti tehkö niitä suursiivouksia hämähäkille. Pistä siivousta, raadota kakat pois sieltä. Ja sitten on siis joku kauhean iso paniikki, mitä ei yhtään millään olisi iso punkki-invaasio tai home-invaasio, niin sitten lähdetään miettimään sitä terraarion uusiksi laittamista. Ja eikä niitä kannata sitten poikasesta asti kun kasvattaa, niin eihän niitä kannata sitten joka välissä kun ne mouttaa ja pikkusen isommaksi kasvaa, niin aina siirtää uuteen terraarioon. Et siirtää pyrkii siihen, että se on ihan pienenä yhdessä terraariossa, sitten siirretään yhteen terraarioon, sitten siirretään aikuisterraarioon. Turha sanoa, että 10 eri boksia on käydä läpi. Ne on se eläimiä, että nämä tykkää siitä, että asiat pysyy samanlaisina kuin mikä on. Ne elää siinä yhdessä ympäristössä. Jotka ne totuttautuu, se on niille tuttu. Se on niille tuttu ja turvallinen ja ei ne halua muuttaa siitä niin kuin joka välissä. Mutta siinä nyt sitten löpinöiden aikana niin tuli vähän niin kuin terraario valmiiksi. Sieltä löytyy kaikki tärkeä piilo, juomakuppi, tarpeeksi pohjamateriaalia, vähän ylimääräistä, että se on silmällekin nätti. Ja kääntelisin nyt hirveästi tohon noin, mutta heijastaa lasit sen verran, eihän sitten nyt sen kummempaa näe, mutta tommonen loora siitä nyt sitten tuli. Luulisi, että pulkralikka varmaan siellä tykkää edelleen. Ei mitään, sitten mä pistelen tosta noin muut terraariot valmiiksi ja katsellaan sitten, että ei nyt tästä ihan 6 tunnin videoa tuu, niin en sitä itse prosessia kuvaile sitten siinä, että
esittelen sitten valmiit terrat ja kertoilen vähän, että mitä ratkaisuja teen ja minkä takia. Eli tässä on nyt sitten Hapalopuksen terraario. Ja pohjamateriaali on tosiaan aivan sama, mitä käytin tuossa Pulkrallekin. Juomakuppi on ihan samanlainen. Upotin sinne sitten ton pääkallon pikkusen vinoon. Ja siitä tulee taas semmonen vähän luonnollisemman näköinen, että se ei vaan stondaa siinä pohjamateriaalin päällä. Ja pohja on peitetty sillä omalla haravointijätekarikkeella, että siinä on oksaa ja kuivaa lehteä ja muuta vastaavaa. Ja sitten isommasta köynnöskasvista niin pätkästy kolme tämmöistä pienempää, josta on yksi vedetty tohon sivulle, yksi tohon sivulle ja yksi tohon keskelle. Ja toi keskimmäinen, että kun nämä vähän niin kuin sillai pönöttää semmosessa turhan suorassa asennossa, niin keskimmäisen, niin taitoin sen ihan siitä keskeltä semmoiselle niin kuin kaarelle ja hanan alle, tulikuuman veden alle ja sitten jääkylmän veden alle, että se vähän niin kuin kaartui sitten, että kun se on upotettu tuonne pohjalle, niin se vähän niin kuin peittää tämän raon mikä tuohon nurkkaan on jäänyt sitten näistä kahdesta muusta. Vähän sammalta tupattu sinne kulmaan ja aika tommonen perussimppeli. Ja tämmöiseen 20 kuutioon nyt mitään ihan älytöntä saakkaan, että pääkallo on ontto, silmät on läpireijät ja sitten täällä on vielä lehvästön piilossa yksi tämmönen aukko tonne päähän, niin se toimii vähän niin kuin nyt piilona sitten ja vesikuppi, niin ei mitään luonnollista pienempää ollut, niin tää on tämmönen vähän nyt isokokoinen. Se on tosiaan kaveri tommonen 4 senttiä Lexpaniltään ja se on tosiaan se kääpiölaji, niin se pieneksi jääkin. Siitä varmaan voi olla, että lajiesittelyä tehdä jossain vaiheessa, mutta 10 senttiä se on aikuisena, niin se todennäköisesti viettää sitten jopa loppuelämänsä tässä terraariossa. Tämä on sille ihan passalin kokoinen terraario siihen hommaan, niin ihan ajasti vetäisi valo päältä, mutta ei mitään. Seuraavaksi sitten nakkailen vielä toisen terraarion tohon esille, niin katsellaan sitten sitä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, niin siinä on sitten P-Metallican terraario. Taas kerran sama vesikuppi, niitä nyt kun sattuu vielä oleen. Tämän jälkeenkin yksi kappale. Exoterran se sammalla, mitä hehkuttelinkin, tonne nurkkaan. Antaa pikkusen suojaa, jos se haluaa tonne alemmas johonkin mennä. Iso kappale korkkikaarnaa, minkä taakse se pääsee sitten piiloon. Ja vanhasta kokemuksesta tässä korkkikaarnassa on ollut muutama tommonen vähän isompi kolo, mikä mä oon tukkinut sitten tuolla Exoterran sammalalla. Ihan sen takia, että mä tiedän, että torakat menee saman tien niihin koloihin ja ne on siellä vaikka monta päivää. Eikä tuu syödyiksi. Ja nurkkaan sitten ripustin. Ei nyt ihan näy tänne kameraan asti, mutta Exoterroissa on täällä ne pienet semmoset kolot, mistä saa sitten vedettyä johtoja, letkuja tai muuta vastaavaa, niin se on vedetty pienellä rautalangan pätkällä roikkuun sitten sinne kiinni, eli tästä voi katon ottaa pois ilman, että sit se haittaa ton kiinnittävyyttä. Ja käydään tätä sitten vähän toisinpäin, eli sieltä näkyy sitten, miinus tässä on, että mä unohdin putsata tämän terraarion kunnolla. Täällä on ollut sauvasirkkoja ennen. Tää on sumuteltu oikein rankasti, niin täällä on kalkkitahraa ihan älytön määrä. Mutta sitä rypistää niin sanotusti. Elikkä täällä on paljon tilaa sille, mikä se pääsee korkkikaaran taakse sitten piiloon. Mikä on erityisesti noilla pokeilla melko tärkeä ominaisuus, ne on helkutin nopeita. Yleensä säikkyjä, varsinkin toi Metallica on aika säikkylaji. Ja ei ne purra halu, mutta vanhan maailman lajeina niin ei ne sitä kauheasti niin sitten kaihdakaan, jos ne ei muuta keksi. Eli toisin sanoen niin tekee huomattavasti kivempaa se, että niillä on paikka, mihin ne pääsee piiloon, kun terraarioon lähtee jotain rymyä. Muuten ne tulee leikoteellä kohti ja puremaan kun saa, niin sitten ei ole kivaa enää kellään. Ja tommoset terraariot niistä nyt sitten tuli. Noniin, joo. Siinä oli nyt, että miten mä terraarioni sisustan. Toivottavasti siitä oli vähän uudemmille harrastajille apua ja mikä ettei sitten vanhemmillekin pieniä vinkkejä ja nellaista inspiraatiota sitten siitä, että
mitä itse tekee jatkossa. Mutta palataan seuraavan videon merkeissä sitten ja antakaa ihmeessä taas palautetta ja videoita uusille videoille, niin saadaan homma liikkeelle.